Toca a ti. ¿Cómo va a estar? ¿Está metido? Ya, ya. ¿Le estás haciendo el pasto? ¿Me aprende? Sí. ¿Qué es lo que? Hei Sami, katso kello. Sami. Tänne ikinä. Sami on hiljaa. Sä katsot mokamme.
Hyvä Mago! Hyvä Mago! Hyvänä naamasta! Olvi! Olvi! Haasta sattuu! Sitä sattuu! Olvi! Olvi! Hyvänä naamasta! Hyvänä naamasta! Hyvä maa! Hyvä maa! Uudestaan vaan! Uudestaan vaan! Ei mitään nyt! Sä väsynyt! Asen! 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 Sä väsynyt! Asen! Sä väsynyt! Ei! Mikä tää homma on? Se tuli hyppiin, sieltä tuli kottelee. Nyt sä näet hyppiin verran vastaan. Aika suoraan tiellä takaa. Takaa! Mikä se takaa jalkaa? Kyynärpää, sun on kaikki asiat käyty. Sä et oo käyttänyt... Vastapää on ihan loppu. Sä et oo käyttänyt mitä... Näytä minua. Ymmärrätä. Vika erä. Alas ylös! Hyvä! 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 Hyvä!
Ja, ottelu voittaja on Haja Äänin. Sinin. Punainen.